Mitä saunan kiukaalle tapahtuu, jos poistat siitä kiveen? Ei varmaan mitään. Ei kai niin kivi nyt ole mitään semmoista merkitystä siinä. Eiks ne oo vähän niinku koristeen vaan? On kyllä hemmo Fortnite-type äijä kyllä. Ei olla. Mä en pelaa sitä peliä. Mä sanon tai kaikille, että jos te pelaatte sitä peliä, te ootte ikinä itse. Anssit! Dinkattu. Venä. Se on ihan... Oi. Green, siis tää kuva on helvetin mindfuck. Kato toi toinen jätkä tossa. Laitelo! Mitä kaksiin? Toinen, vasen! Vasen lähellä! Vitu Risto! Anteeksi, Vietnamista 65 vuonna. Vitu pakkanen, vittu. Noniin, sit uutta painetta kehiin vaan. Minski, mä menen. Vittua! Vittu! Pommiuna osuttu jonkun verran. Joo, missäs? Hyppää. No niin, yksi tappu sieltä Hyppää sitä jostain. ilmastokriisiksi noskooppi. No niin, defsaa. Every night in my dreams I see you. Mennäänpä siihen pankille. Oota, niillä on jotakin asiaa. Vissiin. Mitä vittua tuo on ruikuttanut? Ai vittu. Calm down. Se connect. What the fuck, guys? Joo, ei tässä vaiheessa turhaa ampua kovilla vielä. Miehellä on ihan hyvät hartiat. Niitä kattelet sitten. Joo. Oo. Perkele. Vittu, kun mä sun pikkusissa ja kattelen. Mieluummin mä katon tota. Yes, very good idea. You are best guy. I punch you to face. Miten sun aikaisemmat maksamattomat sakot? Löytyykö se? Mä tuun kanssa ja... Ei löydy. Mä vois katon kumminkin. Kato. Juu, kyllä se ihan tyhjältä näytti. Kyllä. Could be yellow on the gap. Oh, he's on top. He's jumping. Jumpy. Can drop it. They're blinding myself, I don't Wait, I'm gonna sneak eyes out. Wait, don't go. Guys, don't even... Don't pick from short, he's ramp. Okei. Vittu se näki mut. One. Ja one ramp. Nice. Can you go long? Kyllä se etes no. Tos mukana me ehtää käydä hakee kuitenkin tossa amiraalista lantrinkiin, niin saat juotua sen viinapulla vaikka alas, niin... En mä vittu. Lähet nyt... Satana hippiä ja saa vittu ryyppää, että käyttää sitten huumeita niinku kunnon miehet saatana. Etkö lähde mukaan? En vitus lähde.
Jaa, moikka. Keleen perkele, kun pitää juoda aina. Pojat, mä kerron teille. Mä oon oikeesti juoppo. Siis oikeesti mä oon alkoholisti. Ei teidän pitäis oikeesti, siis mä oon niin... Okay. Go! Helvetillinen lauma lähti sinne päin. Pasi pysähty. Ai vittu. Hannu veti tässä eilen tuohon kiveen ja sieltä lähti taju. Ja. Ei perkele. Sauli perkele. Mistä sä kivit on? Nyt vittua. Sattuuko pahasti? Ei Kädet on ihan viikki johonkin. me saat apua. PL. Se bossi voi olla, se pitisi. Arttu selkää tulee. Vaatit mitä helvettiä. Vittua! Ei pysty olemaan. Oho, voi herran jumala. Mitä ihmettä? Ei vittu, tää on rikkinäinen römpsäpeli. Toiminut. Perkele. Ui. Homo perkele. Siitä sait. Pääsinpä sisälle. Helvetti. Että mikä työmaa oli. No niin. Mitäs tämä peli koitti mulla niin perkeleesti salata sitten? Mitähän nämä luvut täällä oikein tarkoittaa? Ai täällä olisi ollut omi, mitä mä oisit... Ei siinä, no niin, okei, mä oon ennenkin itteni nöyryttänyt.